Jos ei olisi koronaa missään päin maailmaa, et koronassa loppunut, mutta vasti korona on. Mutta jos sitä ei olisi, niin mä ehdottomasti olisin lähteä Romaniaan. Siis mä en ole koskaan käynyt Romaniassa, mutta mä kiinnostun sen maasta. Ja mä ehdottomasti haluan sinne, koska siellä on nähtävyyksiä. Ja siellä on vähän kaikenlaista. Olen lukenut vähän tietoa Romaniasta ja sen takia mua kiinnostaa käydä siellä edes joskus, jos koronaa ei olisi, mutta vaikka sitä on.